No, pakkasia se on pielly ja tuossa viime viikonloppuna kävin Puolangalla ja siellä siihen pikkuprojektivideoon liittyvä se lämpölaitoksen saranoinnin vahvistaminen tehtiin ja saatiin se siihen malliin, että toivottavasti se nyt kestää kesällä asti, että päästään korjaamaan se kunnolla. Ja nyt tässä on pakkasta pielly. Eilettäin kävi hommissa tuolla töissä, tankkailtiin vähän vehkeitä ja laiteltiin siihen malliin paikkoja, että päästäisiin tämän pahimman pakkasen yli ilman isompia remonttia ja ei tarvitsisi kaivinkoneita eikä muuta rassata tulille tämmöisillä keleillä. Tänä aamuna täällä Suhevalla kävi 33 pakkanen ja aamulla vielä kaiken kukkuraksi tuossa 7 niin vielä sähkötkin oli poikki, että varmasti pakkanen on tuntunut sitten ihan kunnolla. Mutta tässä sitten olisi semmoinen kooste sitä viime viikonlopun reissusta Puolangalle. Siinä on vähän rattoreijän käynnistelyä ja samalla kävi hakemassa semmoisen liikennemerkkipesurisäiliön sieltä konekentältä. Ja siitäkin on pikkukuvaus sitten siitä hommasta. Mutta näihin tunnelmiin tätä Sukevalta tällä kertaa. Tämmönen työmaa, elikkä mä oon saranat pettänyt tuolta tuolla lailla ja mitä joten nyt tätä saa tilikittyä, että tämä kestäisi vielä tämä talvi ja kesällä rakennellaan varmaan tähän sitten uusiksi koko homma, että tämä on tälleen tyhmästi tehty. Tuossa on nostosylinteri, millä tämä katto noussoo ilmaan ja saranat ja muut, nämä on minusta melko ajattelemattomasti rakennettu, että olet voinut niin vähän järkeä käyttää ja niin tähän rakentaa semmoisen kehyksen ensin ympäri ennen kuin rupeaa tällä lailla tyhmästi rälläköimään reikää tähän. Ja no, se on tehty mikä tehty. Onneksi en ole itse ollut tekemässä niin pian hei syyttä, että joku toinen on tehnyt huono, mutta olisi voinut vähän niin ajatella tuota ajatusta perille asti ennen kuin rupeaa väkertämään. No ei se auta. Me jatkamme pulttailua tässä ja saatais tälle illalle tämä tehtyä. Huomiselle sunnuntaille on luvannut 20 astetta pakkasta ja tämä Paasikosken tietäen, niin pitää on ainakin 25 astetta pakkasta. Mutta huomennapa se nähdään näihin tunnelmiin. No niin, ois niinku 23 astetta pakkasta ja jos jottaa touhuvas vielä tässä, niin panna vähän noita rattoreita roikkaa, niin saatais pikkusen tehtyä vielä jotain hommia. Pitäis nostaa tuolta konekentältä yksi säiliö tuohon peräkärryyn, niin pahimmalleen paina vaikka siinä nostettavaksi, niin eiköhän se tuosta kohan sahaa 1180 tilille tai sitten tuo Winneri niin lähes sieltä. Ja vaikka kumpi ajella. Käytetään tulilla, niin tullaan paha akkujalla täältä. Säiliö nostettua tällä kyytiin, niin eiköpähän se siitä sitten lähde taas. Tuollahan se konekentällä on tuossa tavan löytää.
Routanen on vielä tällä veneellä. Siinä on Aura autohippiparkissa. Tuollahan se kaiken rytön takana näkyy olevan tuolla... Höyrykeittimä. Verhanan puhelin oli tipa höyrykeittimen putken takana. Sieltähän se löytyi Pevelin säiliö. Olihan se umpi routinut tuonne maahan kiinni, vaikka tämmönen hiekkakangas tämä on. Saatti se sieltä kahden rautakangin ja hirveän määrän hikeä avulla irti tuolta tontista. Niin. Saahan tämä niin säiliön matka niin alkamaan kohti pohjoissaan vaan. Mutta ei siinä. Annapa kyytti. No niin, kuorma päällä ja eikä siinä tehdä semmonen moottorimarssi sukevalle taas vaihteeksi tältä puolelta. Ja vähän kuulostaa sille, että mitä nähtävimmin, niin kahden viikon päästä viikonloppuna olisi täällä maisemissa ja katsotaan mitä sitten.